Moi kaikki, mä kuvaan tällaisen aika lyhyen videon, missä siis esitellään ukkeleita. Ja mulla ei ole vielä kauheasti ukkeleita, mut mä oon keräilemässä näitä aika paljon. Ja mulla on kaikki tässä näissä rasioissa. Tästä näkee vissiin uloskin ikkunasta. On aika pimeetä, mutta nyt voidaan aloittaa. Ihan takana voidaan aloittaa tästä söpöstä ukkelista. Tän nimi on siis... Mikä tän nimi oli? Joku... Ai niin, Isla. Tän nimi on Isla. Ja sitten täällä on tämmönen ukkeli. Sen nimi on Ellen. Ja nämä molemmat on 18. Ja tässäkin on 8-vuotias poika. Sen nimi on Paulus. Ja se on ainoa poika meidän tässä tallilla. Sitten yksi mun lemppareista. 17-vuotias tyttö nimeltään Pihla. Ja tää on yksi mun lemppareista. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tääkin on 17. Tän nimi on siis Josefina. Ja tää on 17. Ja tää on mun lemppariukkeli. Seuraavaksi voidaan mennä vähän eteenpäin. Tässä on Lili. Siis mikä tää oli? Liisa. Oliko se Liisa? Joo. Sitten tässä on... Täällä on siis kipsi. En mä tiedä, mä leikin musta juttua. Tän nimi on siis Ronja. Tää on tosi kiva ukkeli. Tää on ehkä yksi mun lemppareista. Ja mä tykkään, kun täällä on tämmönen jouluporo tossa. Sitten mä sitten tänne. Ja se on tämmönen ukkeli. Sen nimi on Jasmina. Ja tätä voi sanoa Jasminiksi. Jasmina, en mä tiedä. Tää on tosi kiva tallityöntekijä täällä. Ja täältä puuttuu hiukset. Mä en tiedä, minne ne on lentänyt. Varmaan jonnekin roskikseen. No mutta tääkin on tosi kiva, kun tää on jouluporo tossa. Ja tälle ei ole siis vielä nimeä. Mutta pitää keksiä. Sitten tietysti meillä on tämän tallin vihollinen, isoin vihollinen. Tän nimi on siis Noel. Ja tää on poika ja tää on tosi Pelle. Tää on siis uusi, eli tää ei ole ollut missään videolla mun tallialueella vielä. Mutta tää on vähän outo, täällä ei ole tukkaa. Tai tänään mitään. Sitten voidaan siirtyä tähän. Inari, tosi kiva ukkeli, 17-vuotias. Ja sitten voidaan siirtyä Lilliin. Lilli on tämän tallin nuorin ratsastaja. Ja se on siis 7 tai 8. En mä tiedä, mutta tää on tosi kiva. Sitten voidaan siirtyä tähän ukkeliin. Tän nimi on Sofie ja tää on myös 18. Ja sitten täällä on tämmönen ukkeli. Sen nimi on Sofia. Tosi kiva nimi mun mielestä. Sitten tallin omistaja, jonka nimi on Johanna. Tosi kiva. Mä tykkään liikutella tätä tallialueella ja tosi kiva sillain. Ja tässä on Olivia. Tää on 9 tai 10-vuotias. Tosi kiva ukkeli. Ja tää on siis todella vanha. Tää on ehkä... Mikä mun eka ukkeli oli? Mun eka ukkeli taisi olla tämä tässä.
Vai oliks se? Ehkä taisi olla tää. Joo, se taisi mun mielestä olla tää. Tai hetkoinen, se taisi olla tää. Jasmina oli eka mun ukkeleista. No mutta tämä video on ollut jo aika pitkä. Elikkäs, no, moi moi!